Ja näin käynnistyi One Way-lähetys. Ohjelman tuottaa suomalainen lähetysjärjestö One Way Mission. Tervetuloa seuraamme. Tänään kuulemme pastorimme Esa-Pekka Mattilan opetuksen aiheesta Miksi murehdit? Käytämme tähän opetukseen koko puolituntisen. Kiitos sieluni mun ja koko voimani, kiitos pyhäni. Jesajassa on kirjoitettu, vaan niin paljon korkeampi kuin taivas on maata, ovat minun tieni korkeammat, teidän teitänne ja minun ajatukseni teidän ajatuksianne. Me ei tulla tämän elämän aikana ymmärtämään, mitä me tämän elämän aikana koetaan. Mä väitän, että meille jää paljon asioita peittoon, miksi jouduin kokemaan tätä tai tuota. Miksi nuo haasteet kohtas minua? Miksi nämä kivut kohtasivat minua? Miksi tuo tuska vyöry minun päälleni? Mä väittäisin, että me ei tulla kaikkiin saamaan ollenkaan vastauksia. Mutta toisaalta väitän, että me voidaan tämän kaiken keskellä oppia yhä syvemmin luottamaan Jumalaan. Ja tuntemaan, että isä pitää minusta huolen. Hän tietää kaiken ennakolta. Hän on tänään voimallisesti kanssani, eikä hän tule minua koskaan hylkäämään, eikä jättämään. Ja jos kerran saarnan aihe on murehtiminen, taisin mainita siitä kotikeittiössäkin, niin Soile jotenkin kysyi siihen malliin, että pitääkö meidän niin kuin murehtia enemmän vai vähemmän. Ja kun Raamattua tutkitaan, niin itse asiassa voi olla sinun hämmästykseksesi, niin tätä molempaa Raamattu meille opettaa. Toisissa asioissa heittämään huolemme ja murheemme hänen päälleen, mutta on myös asioita, joissa me murehdimme yhdessä Jumalan kanssa, sanoisin näin. Ja haluan tuoda nämä molemmat puolet. Jos Jumala mulle armon antaa. Rukoillaan tässä vielä hetki. Herra Jeesus, me kiitetään siitä, että me ollaan sinun läsnäolossasi täällä. Me kiitetään, että sinä kohtaat meitä jokaista. Sinä tunnet meidät jokaisen. Tiedät meidän ajatuksemme. Tiedät meidän elämämme. Ja kiitos, että annat sen armon meille, että me voidaan tänään levähtää sinussa ja sinun läsnäolossasi. Herra, pyydän, että minua heikkoa autat. Pyydän, että sinun sanasi voisi puhua meille. Pyydän, että me voitaisiin lähteä täältä muuttuneina pois, kasvaneina pois, niin kuin jo alussa näin rukoiltiin. Jeesuksen nimessä. Ensinnäkin, jos olet tänään murheen täyttämä, niin Jeesuksen opetuksen mukaan voit sanoa itseäsi autuaaksi. Jumalan seurakunta ei ole paikka, johon saa tulla ne, joilla pyyhkii hyvin, vaan Jeesus sanoi, että autuaita ovat murheelliset. Eikö se ole hämmästyttävää? Eli sinä saat tulla niin kuin sinä olet, ja Jeesus jopa sanoi, että sinä olet autua, siis taivaallisen onnellinen ihminen. Tiedätkö miksi? Siksi, että Jeesus kykenee tekemään sinut onnelliseksi tänään. Hänestä voi tulla sinun onnesi. Hänen tuntemisestaan voi tulla sinun kaikkesi. Hänen rauhastaan voi tulla sinun rauhasi.
Siksi hän sanoi, että autuaita ovat murheelliset. Ei ole kysymys siitä, mikä sinun tilasi on, vaan on kyse siitä, minkälainen Jumala meillä on. Joten älä murehdi siitä, jos olet murheellinen. Saako Jumala tänään lohduttaa ja vahvistaa? Ja se on mun rukous tänään, että murheelliset saavat lohdutuksen Jumalan sanasta ja Pyhän Hengen virvoittavasta läsnäolosta. Annetaan tämän sanan pestä meitä. Mä luen alkuun pitkän katkelman Vuorisaarnaa. Ja mä tuun lukeen tänään paljon Raamattua, mutta toivottavasti iloitset siitä. Matteus 6 sanotaan näin: sen tähden minä sanon teille, älkää murehtiko hengestänne, mitä söisitte tai mitä joisitte. Älkääkä ruumiistanne, mitä päällenne pukisitte. Eikö henki ole enemmän kuin ruoka ja ruumis enemmän kuin vaatteet? Katsokaa taivaan lintuja, eivät ne kylvä, eivätkä leikkaa, eivätkä kokoa aittoihin, ja teidän taivaallinen isänne ruokkii ne. Ettekö te ole paljoa suurempi arvoiset kuin ne? Ja kuka teistä voi murehtimisellaan lisätä ikäänsä kyynäränkään vertaa? Ja mitä te murehditte vaatteista? Katselkaa kedon kukkia, kuinka ne kasvavat, eivät ne työtä tee, eivätkä kehrää. Kuitenkin minä sanon teille, ei Salomo kaikessa loistossansa ollut niin vaatetettu kuin yksi niistä. Jos siis Jumala näin vaatettaa kedon ruohon, joka tänään kasvaa ja huomenna uuniin heitetään, eikö paljoa ennemmin teitä, te vähän uskoiset? Älkää siis murehtiko sanoen, mitä me syömme tai mitä me juomme tai millä me itsemme vaatetamme. Sillä tätä kaikkea pakanat tavoittelevat. Teidän taivaallinen isänne kyllä tietää teidän kaikkea tätä tarvitsevan. Vaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Älkää siis murehtiko huomisesta päivästä, sillä huominen päivä pitää murheen itsestään. Riittää kullekin päivälle oma vaivansa. Kun ajattelee tätäkin tekstipätkää, mä ajattelisin, että semmoinen liha meissä, lihallisuus meissä laittaa tämän asian päälaelleensa. Ylipäänsäkin sielun vihollinen kääntää meidän ajatusmaailmassamme kaiken päälaelleen. Jossakin mielessä tämä on hieman järkyttävää tekstiä. Ei pitäisi mistään murehtia, etsiä vain Jumalan valtakuntaa. Se ei jotenkin sovi tällaiselle ihmiselle, joka on verta ja lihaa ja elää täällä kaiken elämän melskeen keskellä. Mutta onko Jeesus valehtelija vai voisiko hänen sanansa olla dynamiittia meidän mielellemme, meidän sielullemme, meidän ajatuksiimme? Voisiko hän opettaa meitä jättämään sellaisia murheita, mitä mun ei tulisi murehtia Herralle? Koska on toisia murheita, joita hän haluaisi kantaa yhdessä minun kanssani. Ihminen käpertyy helposti itseensä ja hänen koko energiansa menee niihin omiin murheisiin ja ongelmiin. Ja sitten sanotaan, että jos mulle jää aikaa, mä vielä kyllä etsin Jumalankin valtakuntaa. Kerran mä vähän valitin yhdelle veljelle, että voi että kun on vaikea löytää aikaa Herralle. Ja hän sanoi mulle, että sä et koskaan löydä aikaa Herralle. Sä otat sen ajan. Ja näin se menee. Ei tule olemaan elämässä sellaista, että ikään kuin sulla on 24 tuntia Herralle helposti. Sun täytyy ottaa se aika, jos sinä uskot, mitä Jeesus sanoo. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa. Toisin sanoen, raivatkaa se tie Herralle ennen mitään muuta. Ja katsokaa, mitä sitten tapahtuu. Täällä oli hyvä kysymys täällä Jeesuksen opetuksen ohessa, että kuka voi murehtimisellaan lisätä ikäänsä kyynäränkään vertaa. Onko ilmoittautuneita? Kuin moni tietää onnistuneensa? Mä luulen, että se karu totuus on toisinpäin, että hyvin monen elämä on lyhentynyt murheittensa tähden.
Siksi ei ole ollenkaan turha kysymys Jeesukselta, että kuinka moni on muuten lisännyt onnellisia päiviänsä murehtimalla. Tulee sydänvaivoja ja stressiä ja ahdistusta ja keuhkojen pakotusta ja mitä kaikkea. Sen sijaan, että me heitettäisiin niitä asioita Herralle. Jeesus kysyy, tai oikeastaan sanoo myös, että sillä missä teidän aarteenne on, siellä on myös teidän sydämenne. Tästä voi helposti tehdä ikään kuin tämmöisen oman testin. Minkä kanssa eniten askaroit, niin tiedätkö, taitaa olla, että siellä sun sydämessä on eniten kiinni. Toisella se on rahapula ja toisella se on liikaraha. Mä googletin netistä vähän näistä, että mitä ihmiset murehtivat. Ja jotakin semmoista sieltä löytyy, että rikkaat miehet murehtivat eniten rahojansa. Ajatelkaa, rikkaat murehtivat. Ja jos Roopeankkaan on uskominen, niin se pitää hyvin paikkansa. Hänellä oli ainainen huoli ja murhe ja tuska hänen rahoistansa. Et eikö se ole aika jännä, että samaan aikaan toinen murehtii rikkauksiensa kanssa, kun toinen murehtii köyhyydensä kanssa. En tiedä, oletko lukenut niitä tutkimuksia, kun on tullut tällaisia äkkirikkaita, ainakin luin Jenkkilästä ja Englannista sellaisia tutkimuksia, kun ihmiset oli yhtäkkiä saanut miljoonia puntia. Ja se hämmästyttävä juttu oli se, että toiset heistä oli ihan parissa kolmessa vuodessa samassa pisteessä, mistä he aloittivat. Heidän sitä lottovoitosta oli tullut elämänsä suurin kurjuus. Kaikki meni sen myötä. Ja kuitenkin koko maailma juoksee sen perässä ja joka tuutista toitotetaan, että tämä on sinun onnesi salaisuus. Tämä ei tarkoita sitä, etteikö olisi monta rikasta, joka on erittäin iloinen, tyytyväinen Herrassa, on viisas taloudenhoitaja ja niin edelleen, mutta älä askaro ja tavoittele vääriä asioita. Herra sanoo, etsikää ensin Jumalan valtakuntaa. Mutta se, millä asioilla minä askaroin eniten, siellä mun sydämeni on. Onko se kenties jokin murhe vai askaroinko mä sen kanssa, että miten mä voisin saavuttaa tätä hukkuvaa maailmaa? Ajatelkaa, kun me laitetaan omat murheemme Jumalan kaikkivaltiuden rinnalle, sen rinnalle, että Jeesus Kristus suostui kirkkaudesta laskeutumaan alas pimeään maailmaan pelastaakseen meidät. Samaan aikaan minä voin niin tukahduttaa oman elämäni yhden pienen murheeni kanssa, että musta ei ole enää lähimmäiseni auttajaksi. Sen tähden on harha kuvitelma ajatella, että minun murheeni ovat vain minun omia asioitani. Minun murheistani kärsivät kaikki muutkin ympärillä. Ja toisaalta minun ilostani Herrassa saavat kaikki muutkin osansa. Siksi tämä ei ole vain mun henkilökohtainen asia, miten minä suhtaudun murheisiin. Paavali opettaa aivan samoilla linjoilla, Filippiläis 4.6, tuttuja jakeita, älkää mistään murehtiko. Ja sitten hän lisää, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne rukouksella ja anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Jumalan sana ei siis ole välinpitämätön meidän tarpeistamme. Hän tietää paremmin kuin me, mitä me tarvitsemme. Mutta hän sanoo, että menkää niiden asioidenne kanssa Jumalan luokse. No mitä tapahtuu, kun me heitämme huolemme Jumalalle? Sana sanoo, että Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Siis rauha. Jumalan rauha tulee meille tilalle, kun me heitämme huolemme hänelle. Me saadaan hänen lapsinaan aivan rehellisesti kertoa, mikä on hätänä. Mutta me teemme sen kiitoksella luottaen ja uskoen Jumalaa, jolla on kaikki valta ja voima. Mä uskon, että se olisi Jumalalta suurta viisautta, että hän opettaa meitä elämään päivä kerrallaan luottamuksessa häneen. Ajatelkaa, kun
me pyydetään vaikka vanvein talouteen apua ja Herra antaisi meille heti 10 miljardia. Ajatelkaa. 10 miljardia tulisi näin. Mitä seurakunta lopettaisi siinä vaiheessa? Se lopettaisi rukouksen. Se alkaisi luottamaan, että meillä on se 10 miljardia. Meillä ei ole mitään hätää. Jumalan valtakunnan työ menee eteenpäin. Ei huolen häivää. Mä kehkiän kuolla ennen kuin tämä 10 miljardia on käytetty. Ei enää rukouksia Herralle. Kiitos Jumalalle. Hän ei toimi näin. Hän pitää meistä huolen. Päivän kerrallaan. Joskus jopa viikon kerrallaan. Kuinka moni tietää George Müllerin? Aika moni on kuullut. Hän eli 1800-luvulla. Hän on saksalaismies, joka ensin koki Herralta, että hänen tulee julistaa evankeliumia juutalaisille. Mutta Jumala alkoi johdattaa häntä toisella tavalla ja lopulta hän perusti lukuisia orpokoteja. Kymmeniä tuhansia lapsia kulki hänen kauttansa. Hän ruokki niitä. Mä oon just lukemassa George Müllerin kirjaa. Ja sen kirjan otsikko, se on englanninkielinen kirja, sanotaan, että hän uskalsi luottaa Jumalaan orpojen tarpeissa. Se oli aika hieno otsikko, hän uskalsi luottaa. Ja se, mitä Jumala näytti hänen kanssaan jatkuvasti tekevän, on se, että hän piti monasti aivan kirjaimellisesti hänestä huolta ateria kerrallansa. Ei välttämättä edes koko päivän ateriat kerrallansa, vaan ateria kerrallansa. Kerran jo aikaisemmin muistan kuulleeni, kun George Müller keräsi lapsensa aamupalapöytä ja siellä ei ollut mitään muuta kuin tyhjät lautaset. Ja he rukoilivat, siis ruokaa ei ollut yhtään talossa. Ja George Müller sanoi, kiitos Jeesus, että sinä siunaat meidän aamupalamme. Aamen. Maitokärryt oli hajonnut just silloin sinne tielle. Ja maitokuskilla oli suuri hätä, mihin hän veisi maitoa. Kärryt lahos. Ja niin Müller sai aamumaitonsa. Samaisena yönä toisella puolella kaupunkia leipurille Herra oli puhunut, että vie Müllerin lastenkodille leipää. Ja näissä ihmeissä hän eli vuodesta toiseen. Joskus joku antoi hänelle 500 puntaa ja tarina kertoo, että he elivät jopa pari vuotta aika sellainen yksinkertaista huoletonta elämää, mutta sitten taas alkoi uudet koulut. Ei tullut koskaan lopullista ratkaisua. Älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne on Jumalan sanan ohje. Ja jos meillä olisi kaikki selvää, me lopetettaisiin pyytäminen. Me ajateltaisiin, että mun elämäni on minun käsissäni. Mutta totuus on se, että yksikään sydämen lyönti, yksikään henkäys, ellei Jumala sitä armossaan anna, sitä ei myöskään minulla ole. Myös Pietari opettaa samoilla linjoilla, nöyrtykää siis Jumalan väkevän käden alle, että hän ajallaan teidät korottaisi ja heittäkää kaikki murheenne hänen päällensä, niin hän pitää teistä huolen. Kylväjän vertausopetuksessa meille kerrotaan, mitä murehtiminen saa aikaan. Puhutaan Jumalan sanasta, mikä taas orjan tappuroihin putosi. Ne ovat ne, jotka kuulevat sanan, mutta vaeltaessaan tukehtuvat tämän elämän huoliin. Täällä on mielenkiintoinen termi, tukehtuvat. Elämä voi siis mennä näiden murheiden ja huolien tähden ihan semmoiseen tukehtuneisuuspisteeseen. Ikään kuin elämä just mahdollisesti toimisi ja odottaa sitä, että viimeinen henkäys tulee. Tukehtuvat tämän elämän huoliin, rikkauteen ja hekumoihin. Huomaatko, tässäkin on nämä molemmat. Toisaalta huolet, toisaalta rikkaus.
Jumalan sana niin meille opettaa, että meidän turvamme on vaan Jumalassa, meidän onnemme on vaan Jumalassa. Eikä sitä ryöstä köyhyys, eikä siihen tuo mitään lisää rikkaus. Ja kun näin nämä asiat tukahduttavat meitä, me emme tuota kypsää hedelmää. Kuitenkin Jeesuksen käsky hänen omillensa oli, että te menisitte ja kantaisitte hedelmää, kantaisitte moninkertaista satoa. Ja nyt on hyvä huomata, että yksi mikä satoa riistää, on se, että me murehdimme vääristä asioista turhaan. Sama kohta Matteuksen kirjoittamana on, että mikä taas orjan tappuroihin kylvettiin, on se, joka kuulee sanan, mutta tämän maailman huoli ja rikkauden viettelys tukahduttavat sanan, ja hän jää hedelmättömäksi. Sitten on mielenkiintoista, toisessa kohtaa Luukkaan evankeliumissa Jeesus vertaa tai rinnastaa murehtimisen, arvatkaas mihin, juopotteluun. Tällä sanotaan näin, mutta pitäkää vaari itsestänne, ettei teidän sydämiänne raskauta päihtymys ja juoppous eikä elatuksen murheet. Huomaatko, ne laitetaan niin kuin samanlaiseen nippuun. On yhtä vaarallista juopotella kuin murehtia, tai toisinpäin on yhtä vaarallista murehtia kuin juopotella. Niin, että se päivä yllättää teidät äkki arvaamatta. Oliko tämä yllättävä tekstin kohta sinulle? Ei meistä kukaan ihaile juopottelua, mutta jotkut rakastavat murehtimista. Murehtimisesta voi jopa tulla ihmisen osa hänen identiteettiään. Voi tuntua jopa vieraalta olla niitä ilman niitä niin kovin tuttuja murheita. Nyt siis on käsitelty asioita, että meidän ei tulisi murehtia. Ja nyt mä kerron teille, että kyllä meidän tulisi murehtia. On asioita, jos me ollaan Jumalan yhteydessä ja me ei olla vielä kirkkaudessa, niin on tervettä kantaa murhetta. Nehemiasta sanotaan, he sanoivat minulle, jotka vankeudessa palanneina ovat jäljellä siinä maakunnassa, ne ovat suuressa kurjuudessa ja häväistyksen alaisina, ja Jerusalemin muuri on revitty maahan, ja sen portit ovat tulella poltetut. Tämän kuultuani minä istuin monta päivää itkien ja murehtien, ja minä paastosin ja rukoilin taivaan Jumalan edessä. Ja mä sanoisin, ystävät, että nyt on aika seurakunnan mennä polvilleen Jumalan eteen, ellei se vielä ole ollut. Me nähdään samanlaista kuvaa, niin kuin Nehemia kuuli pakkosiirtolaisuudesta palanneista. He asuvat kaikessa kurjuudessa, Jerusalemin muurit on alas poljettu. Tässä maassa ajetaan Jumalan sananmukaisia lakeja alas. Jumalattomuus saa valtansa. Mikä on seurakunnan reaktio tähän? Mä väittäisin, että se ei ole vain riemujuhlat. Meidän tulee säilyttää ilomme Herrassa, mutta meidät on kutsuttu kantamaan sitä murhetta, joka Jumalan sydämellä on hukkuvasta maailmasta. Sitä Nehemia teki. Hän näki todellisuuden, mutta hän ei jäänyt murehtimaan, vaan hän meni sen murheensa viemänä säälin tunteensa kanssa Jumalan eteen. Ja tässä on, ystävät, suuri ero. Jäänkö minä murehtimaan? Tiedättekö, seurakunnan kokous voisi olla sellainen, että me kaikki vuorollaan kerrotaan, kuin huonoja uutisia on ollut. Minkälainen on EU? Minkälainen on meidän poliitikkomme? Kuinka kalliit on metroliput? Kuinka kallista on ruoka? Tämä olisi siis murehtimista. Sitten Jumalan seurakunta lähtee virvottuneena kotiin. Me voidaan katsoa todellisuutta silmistä silmiin, mutta Jumalan kansa sanoo, Herra, ilmesty. Tuo voimasi tänne kaiken pimeyden keskelle. Tee minusta rukoilija, joka huutaa sinun rukouksiasi kirkkauteen. Anna minulle säälin tunne,
Niitä ihmisiä kohtaan, jotka eivät Kristusta tunne, jotka elävät ilman toivoa, ilman Jumalaa tässä maailmassa. Näin Nehemia toimi. Paavali kantoi huolta seurakunnan tilasta. Korintolaisille hän kirjoittaa, ettei ruumiissa olisi eri puraisuutta, vaan että jäsenet pitäisivät yhtäläistä huolta. Siinä on sama kreikan sana, yhtäläistä huolta toisistaan. Me emme voi elää huolettomina. Jossakin sanotaan, että miten sinä voit vaan jatkaa iloista elämää, jos näet veljesi näkevän nälkää tai kokevan puutetta. Ja tällaista huolta Paavali koki. Sitten hän koki lisää huolta, sillä minulla ei ole ketään samanmielistä, joka vilpittömästi huolehtisi teidän tilastanne, sillä kaikki he etsivät omaansa, eivätkä sitä, mikä Kristuksen Jeesuksen on. Paavali kantoi huolta seurakunnasta. Hänellä oli paimenen vartijan sydän. Hän ei voinut olla huolettomana, jos seurakunta vaelsi kurittomasti. Ja hän kaipasi rinnalleen niitä, jotka myöskin kokisivat tätä samaa huolta seurakuntaa kohtaan. Lisäksi Paavali kirjoittaa, ja kaiken muun lisäksi jokapäiväistä tunkeilua luonani huolta kaikista seurakunnista. Kuka on heikko, etten minäkin olisi heikko? Kuka lankeaa, ettei se minua polttaisi? Me huomataan Paavalin elämästä, että hän ei ollut murheen murtama mies. Hän ei ollut lamaantunut murheisiinsa. Mutta hän ei myöskään ollut välinpitämätön ja huoleton seurakunnan tilasta, kanssa ihmisistä. Hän kantoi huolta seurakunnan yhteydestä ja hyvinvoinnista. Hän teki kaikkensa, että seurakunta voisi elää Pyhän Hengen virvoittavassa läsnäolossa. Tässä kaikki tällä kertaa. Esa-Pekka Mattila jatkaa viikon kuluttua samasta opetusaiheesta. Toivottavasti nähdään silloin. Siunattua viikkoa. One Way Mission.